Armo ja rauha taas. Eikö ollut väkevä laulu? Tuossa on sitä vanhan ajan väkevä henki vielä. Tuota kuorossa laulettiin kauan sitten ja sydämet hehku. Me jatkamme raamatullista opiskelua. Me mentiin täällä, jos et sinäkään et ollut vielä tuossa mukana, niin mentiin läpi tällaista, mistä pahuus alkoi. Mutta nyt me katsotaan sitten tästä, joka on hulluutta maailmalle. Kun ajatellaan tällaista aihetta, joka on hulluutta maailmalle, niin meidän on hyvä pysähtyä tällaisen asian eteen, jossa myös tulee sitten näkyviin semmoiset muutamat suuntaviivat siitä, että et väsyisi Jumalan tapaan kasvattaa sinua, vaan jaksaisimme kaiken keskellä. Ja ensimmäinen raamatun kohta tulee siihen korinttolaiskirjeestä, koska korinttolaiset elivät suunnilleen samanlaista aikaa kuin me elämme nyt, ei teknillisesti, mutta synnillisesti. Heidän elämään oli tullut paljon asioita, joista Paavali joutuu. Vanha Paavali, joka oli väsynyt mies, istui vankilassa ja kirjoitti sieltä rohkaisevia ja herättäviä kirjeitä. Monet olisivat uskoneet mieluummin, jos lähettänyt valituskirjeitä, kuinka minun elämäni on kohtalokas ja kova. Mutta hän, aivan kuin se olisi juhlaa, missä hän oli, kun hän kirjoittaa nämä kirjeet korinttolaisillekin. Ne oli alun perin yhteinen kirje, mutta ne jaettu kahteen osaan, ensimmäinen toinen korinttolaiskirje. Niistä olisi voinut tulla neljäkin, jos olisi kaikki säilytetty. Mutta erittäin vahvasti tässä Paavali aloittaa tämän. Eikä ole tietoakaan siitä, että hän elää vankilassa, ja toiseksi hän tiesi tarkalleen, että hänet mestataan. Hän tiesi sen aika tarkkaan, että hänen kaula katkaistaan, hän joutuu menettämään elämänsä ja kuolemaan Kristuksen nimen tähden. Ja sen takia nyt sitä vasten katselee ensimmäinen korinttolais 1.27, sanoo näin. Paavalin ensimmäinen kirje korinttolaisille. Mikä maailman mielestä on hullutusta, sen Jumala valitsi saattaakseen viisaat häpeään. Mikä maailman mielestä on heikkoa, sen Jumala valitsi saattaakseen voimakkaat häpeään. Mikä maailmassa on syntyperältään alhaista ja halveksittua, mikä ei ole mitään, sen Jumala valitsi tehdäkseen mitättömäksi sen, mikä on jotakin. Ettei mikään liha tai ihminen voisi kerskailla Jumalan edessä. Eikö Paavalilta kovaa tekstiä, kun luulisi, että mieluummin kirjoittaa sieltä rottien keskeltä vankilasta niin vähän valituskirjettä, että kuinka minut on tänne ajettu ja mä olen saanut kärsiä paljon tässä, mua on kivitetty ja mua on ajalehtinut meressä, niin nyt mä saan vielä olla täällä vankilassa, mutta ei, vaan rohkaiseva, voimakas osoitus suoraan kristityille. Tämä on meille hyvä apu ajatella tulevaa, kun opiskelemme raamattua. Paavali aivan selvästi kuulijat jakaa tässä inhimillisen viisauden ja jumalallisen viisauden, inhimillisen loiston ja jumalallisen loiston, jolla on aivan eri suuntaviiva kummallakin. Jos ajatellaan tällaista tekstiä, jonka otan lähtökohdaksi, vähän tämmöinen niin sanottu johdanto, ennen kuin mennään muutamaan tarkempaan asiaan. Kristus antaa seurakunnan syntyä hyvin pitkälti tietämättömien kalastajien kautta, jonka mekin ollaan saatu liittyä Jumalan seurakuntaan. Heillä ei ollut mitään suurta teologista tutkintoa takana ja väitöskirjoja kirjahyllyissänsä, jos heillä ylipäänsä oli kirjahyllyjäkään. Siitäkään ei ole aivan varmaa. He olivat suurimmalta osalta lukutaidottomia kalastajia. Pietarikin oli kohtuullisen kova kiroamaan ja tämmöinen rempsee tyyppi, joka innostui kaikesta, mutta innostus ei vain kestänyt kovin kauan. Se näkyy muun muassa siinä, kun hän sanoi, että minä olen valmis kuolemaan sun takiasi. Niin Jeesus joutui sanomaan hänelle, että ennen kuin kukko laulaa, sinä tulet 3 kertaa mun kieltämään. Ja se oli uskomaton teko Pietarille, vasta ymmärsi sen silloin, kun kukko lauloi. Jos ajatellaan kuulijat vielä tuohon ajatukseen,
ei mitään oppia Raamatusta eikä Toorasta jo siihen aikaan. Ei ole synagoga koulua ole käyneet. Monet kävivät synagoga koulun, mutta he eivät ole käyneet ole sitäkään perimätiedon mukaan. Tuntuu lapselliselta, että tällainen mahtava organisaatio kuin seurakunta on, joka kasvaa maailmanlaajuiseksi, jossa me ollaan yleensä pienempää ja pienempiä seurakuntia maailmassa. Kun ensimmäisen kerran tuli semmoinen veli saarnaamaan Helsingin Saalemiin aikoinaan kuin Jonkki Soo Etelä-Koreasta, ja hän kertoi, että on 1 000 000 jäsentä seurakunnassa, niin meistä tuntuu, että nyt pikkusen menee överiksi varmaan vähän tuossa kohtaa nyt. Mutta kun ensimmäisen kerran näki sen temppeli, jonka oli rakentanut, ei meillä ole yhtäkään niin suurta rakennusta Suomessa, jonka sopii niin valtava määrä. Ei sinne ne 1 000 000 sovi kerralla sinne, mutta valtava määrä, että ne 3 kokousta pitivät päivässä. Tai puhumattakaan Latinalais-Amerikassa yli 100 000 hengen seurakuntia monet. Jos ajatellaan, että tämmöinen valtava järjestelmä on toteutunut, ja ajatellaan, mistä se on noussut, saa alkunsa kerjäläisistä, kalastajista, tuosta, ja vielä tuosta pahennusta tuottavasta saarnasta, mitä Jeesus saarnasi. Ihmiset oli, toiset oli hampaa tirvissä, ja toiset olivat janoisena niin kuin vain janoinen voi olla. Toiset oli jo niin kiihtyneitä siellä, kun ne kuunteli Kristusta, että ne suunnitteli, kuinka murhataan Jeesus. Papistokin istui jo seminaareissa ja mietti, miten voidaan tappaa toi puhuja. Eikö aika mylläkkä täytyy tulla? Ajattelin, että Rannastokin pystyisi puhumaan sillä tavalla, että koko maa sekaisin ja kirkolliskokoukset istusta, kuinka tuo ukko saadaan hiljaiseksi. Niin kyllä, mä uskon, että monet herätysliikkeet edes kutsuisi mua enää puhumaan. Se panee kylän sekaisin. Niin kuin Johannes Kastaja, joka eli vain 6 kuukautta saarnatessa ennen kuin pää katkaistiin. Ja viihde, tanssihetki aiheutti sen. Jos ajatellaan, että nämä miehet tuosta pahennusta herättävistä saarnoista, joka ristinaulitusta Kristuksesta alkoi, pilkaten surmattiin hänet ja halveksittiin häntä, hänet tapettiin siinä, väkivaltaa, vääryyttä tekivät papit, arkkipiispat ja muut siinä oli suunnittelemassa. Ne olivat kaikkein likaisimpia miehiä rahaan nähden, mitä oli nämä Hannas ja Kaifas. Elivät ylellistä elämää kansan kustannuksella. Ja Jumalan poika eli heidän keskellä ja se piti saada tapettua. Aika mahtava alku tälle hienolle asioille. Jos ajattelee tätä kristikuntaa, joka on saanut alkunsa tästä köyhien kerjäläismiesten kalastajien sanoista, ylenkatsotusta nasarettilaisesta Jeesuksesta, niin eikö ole mahtava lähtökohta? Nyt professori kaivaa tyhjää päätänsä kirjoituspöydän valossa, yrittää löytää näille asioille kumoavia asioita. Ja tämä edelleen elää ihmissydämissä. 1 000 000 ihmiset ovat antaneet elämänsä Jeesukselle eri puolilla maailmaa ja ovat seuraamassa Kristua elämässä ja opissa Kristusta. On se mahtava asia tämä seurakuntaelämä. Minusta ei ole mitään niin ihanaa kuin tämä, että Jeesus tuli meidän keskelle ja perusti seurakunnan. Me olemme hänen ruumiinsa jäsenet. Sen takia lopetan mökötys. Se on päänyt taivaalliseen joukkueeseen. Se on kuninkaan piireissä nyt. Ja tämän kuninkaan edessä, kun päästään hänen valtakuntaansa, niin kuule kalpenee kaikki muut hovit. Ne ei ole minkäänlaisia. Minäkin yritin kerran, olimme Ranskassa, olin puhumassa ja meillä oli evankeliumiryhmä mukana, jossa oli Nymanin Henkka, jota Pöhläksi kutsutaan. Me olimme sitten vapaa-päivänä Monacon kasinossa, mentiin sinne ja kuvasin siinä Henkkaa, kun hän nojaili Rolls-Royceen ja minä menin sisälle ottamaan, se on mahtava kristallikruunu siellä kasinossa, ja minä menin ottamaan siitä kuvan. Tuli semmoinen hieno herra ja daami siinä,
Ja sitten perään tuli toisesta Rolls Roycesta hienoja ihmisiä siihen, niin minä lähdin perään sinne. Enkä mä älynyt siinä, että mulla on sellaiset vaatteet päällä, että mä erotun heti siellä. Ja mä tuun sisälle sinne sitten ja nostin kameran tohelon kuvaamaan sitä hienoa, mahtavaa kristallikruunua. Kun mä oon yhdeltä ammaltitani ollut luontokuvaaja, oot varmaan ostanut monia ristivoiton adressia, kun on mun kuvaamia. Niin mä näin sieltä etsimestä, kun joku huiteli näin. Ja mä otin kameran alas, niin mä huomasin, että semmoisessa messinkikehikossa seisoi pönttöhattuinen mies ja näytti jollekin sieltä, että pankaa tuo ukko ulos. Ja mä siinä sitten katsoin, että kyllä mä tuon kerkeän kuvata, niin se tuli saman tien siihen mies ja puhui voimakkaasti ranskaa minulle. Ja eihän mä ymmärtänyt mitään muuta siitä kuin merci, kiitos. Ja se näytti mulle, että otti taskustaan kortin, täällä pitää olla tämmöinen kortti, ja näytti, että ulos. Mä tulin portaille ja Henkka nojaili vielä siellä Rollsia ja mä ajattelin, että kyllä mä nyt kuvan otan, että mä muuta välitä tuosta kasinosta. Hänen ravintola siinä. Mä menin uudelleen sinne. Ja aloin ottamaan kuvaa, niin saman tien otettiin niskasta kiinni. Ja niin vietiin kuule pihalle, ettei mennyt jalat ottaa lattiaan, kun mentiin ulos sieltä. Tultiin siihen portaille. Mä sanoin sille huonolle englanninkielen tarjolla tai ranskalaista, ei mielellä puhu, että voi joku mä osaisin ranskaa. Mä kertoisin sulle Hiekkalinnan vahti vähän kauniimmasta maailmasta. Mutta niin huonosti saisin puhua siinä. Ja hän vain näytti, että tonne vaan. Tiedätkö, taivaaseen kerran käy näin. Siellä ei kukaan näytetä ulos. Me olemme kutsuvieraita. Me ollaan päävieraita. Sen takia, jos ajattelet, minkälaista lähtökohdista tämä lähti. Ei teologista tutkimusta, ei hienoja teologisia laitoksia, ei korkeasti koulutettuja, ei jalosukuisia kerjäläiskalastajia, jotka olivat aina kapinassa Roomaa vastaan. Sieltä tempaistaan Pietari, sieltä tempaistaan hänen velipoikaan, sieltä tempaistaan lopulta 12 miestä, tai kaiken kaikkiaan aluksi oli yli 70, ja lopulta jää 12. Ja siitä kasvaa mahtava aika, jota ei tulla koskaan kumoamaan. Uskoa ei pysty koskaan hävittämään täältä, eikä juutalaisia. Jos juutalaiset meinaat ja israelaiset tappaa, niin täytyy ensin tappaa Jumala. Sitten vasta ne voi. Ne on Jumalan nimi ottama. Ja sen takia, kun katsellaan tämä seurakunnan lähtökohtaa, niin eikö ole kumma, että tämän laatuinen Jumalan perhe elää läpi ja kukoistaa parhaiten silloin, mitä vaikeimmat ajat. Pitää voimakkaammin elävät silloin. Silloin, kun heillä on kaikkein kauheinta, heillä on kaikkein voimakkainta. Sen sanoi vanha Edward, joka on päässyt jo taivaaseen, joka selvisi keskitysleiriltä. Hän sanoi, että mitä kauheampi aika, sitä voimakkaampia he olivat. Auschwitzista pääsi ulos sieltä kerran sitten lopulta, kun liittoutuneet tulivat ja venäläiset toiselta puolen. Hän sanoi, että ei hän kaipaa sitä leiriä, mutta hän kaipaa sitä henkeä, mikä oli silloin. Sanoi, että ei hän usko, että hän toista kertaa kestäisi. Mutta se henki, mikä heillä oli, siinä oli voimaa. Hyvinvointi vie elämästä terän. Ei se tarkoita, että on pakko olla pahoinvointi, vaan tarkoittaa sitä, että on valvottava sitä. Ja kun me ajattelemme tämän tilanteen kohtaa elämässämme, jota myös Matteus 11 sitten meille tuo esille. Matteus 11 luetaan tästä 25 eteenpäin, muutama jae kuuluu näin. Siihen aikaan Jeesus rupesi puhumaan, minä ylistän sinua isä. Taivaan ja maan Herra, siitä, että olet salannut nämä asiat viisailta ja älykkäiltä ja ilmoittanut ne lapsen mielisille. Näin sinä olet isä hyväksi nähnyt. Kaiken on isäni uskonut minun haltuuni. Poika ei tunne kukaan muu kuin isä, eikä isää tunne kukaan muu kuin poika.
ja se, jolle poika tahtoo hänet ilmoittaa. Eikö hieno rukous? Hän vetoaa isään tässä. Miten mahtava juttu. Ja sitten hän jatkaa. Tulkaa minun luokseni kaikki, jotka teette raskasta työtä ja kannatte taakkoja, niin minä annan teille levon. Hän kutsuu luoksensa. Hän on seurakunnan pää. Me olemme kaikki vain palvelijoita, saaneet palveluviran. Me emme ole pomoja eikä päälliköitä. Me olemme paimennuudessa. Me elämme Kristuksen paimennuudessa ja me saamme Pyhältä Hengeltä tehtävän kasvattaa ja hoitaa ja julistaa ihmisille elämän sanat, jotka kasvattavat heitä. Ja sen takia seurakunnalla on oma tuntomerkkinsä. Ja siitä me katselemme tässä lyhyesti. Ja otamme ensimmäisenä esille Pietarin 4 ja 8, joka sanoo, ensimmäinen Pietarin 4 ja 8 sanoo näin. Ennen kaikkea, tai se aloittaa sen, kaiken loppu on lähellä. Olkaa siis ymmärtäväisiä raittiita voidaksenne rukoilla. Pietari on semmoinen kirjeen kirjoittaja, joka viittaa hänen kirjeissä tähän päivään jo. Hän puhuu, että maa on tulelle talletettu, alkuaineet kuumuudesta sulaa. Hänen tietonsa, hänen opiskelumääränsä ei riittäisi puhumaan ydinsodista ja muista. Mutta Jumalan profeetallinen henki oli hänen yllään. Ja siksi hän toi esille tämän voimallisella tavalla, tämän Pietarin 4 ja 7, 8 aloittaa näin sanomaan. Kaiken loppu on lähellä. Sitten jatkaa. Ennen kaikkea olkoon teidän rakkautanne toisianne kohtaan kestävää, sillä rakkaus peittää syntien paljouden. Me emme ole tätä osanneet ymmärtää helluntaissa. Kun joku on heikko ja syntiin lankeava, niin se erotetaan. Ja hän menettää paikkansa seurakunnan keskellä. Eikä kukaan tee kaikkein parhainta hänelle, että hän uudistuisi ja löytäisi uudelleen elämän mahdollisuuden. Ja sen takia seurakunnan yksi tuntomerkki on tässä. Vahva tuntomerkki, että meidän rakkaus on toisiamme kohtaan sellaista, joka peittää syntien paljon. Me levittele toistemme asioita. Sitten sanoo siihen hyvin tähän jatkoksi. Olkaa vieraanvaraisia toinen toisillenne nurisematta. Palvelkaa toisianne Jumalan moninaisen armon hyvinä taloudenhoitajana sillä armolahjalla, jonka kukin on saanut. Jos joku puhuu, puhukoon kuin Jumalan sanoja. Jos joku palvelee, palvelkoon sen voiman mukaan, jonka Jumala antaa. Ja Jumala tulisi kaikessa ylistetyksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen on kunnia, valta, aina ja iankaikkisesti. Eikö ole rohkaisevia tuntomerkkiä? Kuinka Jumala tahtoo, että meidän elämämme olisi sitä, että me kunnioitamme toisiamme. Ei ole mitään hyötyä puhua Jumalasta valoisasti, kun on hankalissa väleissä toisten kanssa. Sehän on valehtelua. Väitän, että rakastan Jumalaa, mutta en tuu naapurin kanssa toimeen. Kuinka voi rakastaa sellaista, mitä ei näe, kun ei pysty sen kanssa olemaan, minkä näkee? Me joudumme tässä asennoitumaan, hyvät kuulijat, siihen, että me joudumme parantamaan elämäntapojamme. Se on jatkuva prosessi koko ajan. Ja kun ajatellaan tällaista tilannetta, kun veljet tapaa ystävän, niin älkää arvostelko toisianne, sanoo hienolla tavalla vanha käännös. On hyvä olla arvostelematta toisia. Tiedätkö, silloin kun arvostelee toisia, panee itsensä sellaiseen valokeilaan, että varmaan tulet kaatumaan. Varmaan tulee vastaan ongelmia, jotka osoittaa sulle, kuinka heikko sä oot. Se on saman lainalaista kuin sanot, tonne mä en mene koskaan. Minäkin sanoin kerran, kuulkaa, mahtavan ylpeästi. Olin Tukholmassa pappina ja elin miljoonakaupungin keskellä ja mä rakasin Tukholman kaupunkia. Se oli minusta hieno paikka asua. Mä sanoin kerran, kun veljet sanoivat, muutako koskaan Suomeen. Mä sanoin, en. En tarvitse Suomea eikä Suomi tarvitse minua. Me pärjäämme vallan hienosti erillään toisistamme. Ei mennyt kuin vajaa vuosi, kun tuli Kotkasta kutsut papiksi sinne ja muutettiin Suomeen. Piti niellä sanansa. On olemassa semmoinen, että kun mä oikein arvostelen toisia, niin kohta on itse samassa tilassa. Ja sen takia Jumala haluaa seurakunnan keskellä vaikuttaa sen, että meidän keskelle kun tulee
heikkoja ihmisiä, ne jaksaa meidän kanssa. Se ei käy niin kuin eräs velis, joka tuli myöhemmin kyllä uskoa, mutta ei silloin, kun häntä kutsuttiin mukaan. Hän on kuulkaa nyt niin huono mies, että hän ei teidän keskellä kestä kovin kauan. Eikä voinut heti tulla, vasta myöhemmässä vaiheessa. Ja sen takia me Jumalan lapsina, siskoinakin, siskot, niin salatkaa toisten virheitä, synnit ja heidän häpeänsä, älkää levittäkö niitä. Siskoilla on empaattisempi tapa puhua asioista kuin meillä miehen. Me ollaan vähän semmoisia jörörukkarok. Ilmeet vain vaihtuu naamalla ja silmät on kuin liikennevalot, vaan ei oikein saada aina juttua aikaan. Mutta usein siskot keskustelee keskenään, ootko kuullut siitä? Niin on otto, Jeesus ajattelee, se puhuisi meistä. Vaikuttaisi meihin ja kertoo, minkälaisia me ollaan oltu. Antaisi vaikka jollekin meille sellaisen lahjan, että vaikka mulle semmoisen lahjan, että mä voisin näyttää sun elämästään seinällä. Mä vain ottaisin jonkun siskon tai veljen sieltä ja sanoisin sinä. Ja sitten sun elämä tulisi tähän kokonaan. Kaikki salaa sanotut sanat ja elämä, mitä sä oot elänyt tuolla maailmassa ja uskon elämä. Niin sä sanoisit multa, mä oon poika aparaatti kiinni. Ei kukaan meistä haluaisi. Ajattele, miten luotettava Jeesus on. Se on luvannut heittää kaikki unhoituksen mereen. Se on juuri sinua ja minua varten. Koska meidän on niin helppo nähdä toistemme virheet. Siinä ei tarvitse olla nero. Sen huomaa kyllä helposti. Älkää koskaan lyökö sellaista, osoittaa Raamattu, jota on lyöty jo kerran. Älä lyö lyötyä. Kuinka tärkeää on se, että me tuemme toisiamme. Virheen havaitseminen on joskus typeryyttäkin, mutta auttaa häntä ja jättää puhumatta hänestä on viisautta. Jokainen ihminen on aina pelastamisen arvoinen. Sen takia, jos ajatellaan elämäämme, niin tee aina niin kuin sä haluaisit, että sinulle tehdään. Sano aina niin kuin sinä haluaisit, että sinulle sanotaan. Tämä on meille tärkeää nyt, koska tämä lähtölaukaus, mikä tässä oli, mitä Pietarikin käytti sanaa, että kaiken loppu on lähellä. Pietari viittaa hyvin voimakkaasti näihin päiviin, tietämättään Jumalan pyhänkin puhuvanen kauttaan. Nämä päivät, joissa me elämme tänään. Sinä tiedät, jos hetkeksi pysähdyt rehellisesti paikallesi, tiedät, että tällaisessa elämässä, jossa tänään Suomessa eletään, niin ei voi kauan jatkua. Kyllä sä sen tiedät, vaikka olisit sitten huitsin nevarasta tullut tänne, jos ei ole radioa eikä TV:tä. Kyllä sä henkisesti aavistat, että nyt menee vähän liian lujaa. Kyllä sä sen ymmärrät, että jos lupa on kohta tänä päivänä mennä naimisiin vaikka sahapukin kanssa. Niin kyllä sä alat ymmärtämään, että meidän maamme on todella pimeä. Sen takia on tosi tärkeää, että me ymmärrämme, että Raamattu ei muutu eikä murene. Se on Jumalan sana, joka pysyy ja on tuomarimme yhtenä päivänä. Sanokoot kuka tahansa, mitä tahansa. Ja sen takia meidän on ymmärrettävä, kun sanotaan hyvin tässä Pietarissa, että yksi, sieltä otamme sen ja siinä sanotaan meille voimakas kohta. Ensimmäinen Pietari 1:22 eteenpäin. Puhdistakaa sielunne totuudelle kuuliaisina, vilpittömään veljes. Rakkauteen. Rakastakaa toisianne kestävästi, puhtaasta sydämestä. Kyllä ihmiset näkevät, että rakastammeko me. Ei ihmiset ole ulkopuolella tyhmiä. Kyllä ne näkee, meillä on sanaharkkaa keskenämme ja kaunan antamista anteeksi antamattomuutta. Se paistaa läpi niin kuin hiki. Ei siinä tarvitse mitään koulua käydä ja kurssia, hienhaistamiskurssi. Kyllä sen haistaa jo helpostikin. Tänä päivänä kun kaikki kurssit kohta pitää olla, niin kyllä ne näkevät, että meillä ei ole yhtenäisyyttä. Meidän elämän voimavara on yksiös. Tämmöinen yksi yhtenäisyys ja yksi henki, yksi sielu, yksi ruumis. Koska me olemme kaikki oksastettu jaloon viinipuuhun Jeesukseen. Ei meitä tee paremmaksi se, että meidän keskelle tulee erilaisia ammatti-ihmisiä, tohtoreita ja presidenttiä ynnä muita. Ei se tee meistä parempia.
Ne on ajallisia. Maallinen on maallinen, taivaallinen on taivaallinen. Ja sen takia meidän on nähtävä, että jos hän asettaa meidän eteen asioita, niin hän tekee sen meidän parhaaksen. Hän sanoo näinkin tässä 18. jakeessa samaa lukua. Tiedättehän, että teitä ei ole lunastettu isiltä perimästänne turhasta vaelluksesta katoavilla aarteilla, hopealla ja kullalla, vaan Kristuksen kuin virheettömän tahdottoman karitsan kalliilla verellä, Jumalan pojan verellä, joka ei ollut tästä maailmasta. Hän tuli toisesta maailmasta. Ja sen takia se on meille tosi tärkeää, että me ymmärrämme sen ja hyväksymme, että saamme kasvaa Kristuksen tuntemisessa. Roomalaiskirje sanoo 12 ja sieltä 9 muutamia jakeita aivan selkeästi tuntomerkiksi ja ohjeeksi seurakuntaelämälle, kun ajattelemme tulevaisuutta. Olkoon rakkautenne vilpitöntä, vihatkaa pahaa, pitäkää hyvästä kiinni. Olet varmaan lukenut tämän monta kertaa. Mutta ootko huomannut, kuinka hitaasti se menee tiedostoon? Kuinka vaikea sen on saada tiedostossa tilaa? Siellä on niin paljon pois klikattavia asioita, että me emme aina pääse sen kanssa sinuksi. Olkaa veljellisessä rakkaudessa helläsydämisiä toisianne kohtaan. Toinen toistanne kunnioittamisessa kilpailkaa keskenään. Eikö hieno sana? Meillä tahtoo mennä, että me kilpailemme, kuka halventaa pahiten, kun se, että olisimme tukena toisillemme. Älkää olko toimissanne velttoja, olkaa hengessä palavia, palvelkaa Herraa. Se on kokonaan riisuutumista Kristuksen tarkoitusperiä vartiosaika haluaa olla tulisielu. Ei voi elää kahta asiaa yhtä aikaa, joko Jeesukselle tai ei ollenkaan. Sen takia, siskot ja veljet, olkaa toivossa iloisia, ahdistuksessa kärsivällisiä, rukouksessa kestäviä. Auttakaa pyhiä heidän tarpeissaan, pyrkikää osoittamaan vieraanvaraisuutta. Se on hieno läksy. Vieraanvaraisuus on nykyään mennyt menneiden sukupolvien rikkaudeksi. Meillä tulee justiin semmoinen televisio-ohjelma, ja netissä on semmoinen asia meneillä, että ei me kerkeä nyt vieraita ottaa vastaan. Ei me enää ole sillä tavalla. Mitä isompaan kaupunkiin mennään, sitä yksinäisempiä ollaan. Ja nyt Raamattu kehottaa meidän siihen. Ja vielä kehottaa meitä olemaan avokätisiä. Eikö ole hyvin sanottu, että olkaa avokätisiä? Käytetään vain sanamuotoa siinä. Hienolla tavalla auttamaan pyhiä. Sen takia, siskot ja veljet, jos saamme elää tällaista elämää, niin totta kai me kysymme, mitä varten sitten meidän elämää tällä tavalla viedään eteenpäin. Sanalaskut sanoo hyvin, otetaan se avuksi tähän sitten tämän johdannon jälkeen muutamaan ydinkohtaan. Sanalaskut 3 ja alusta. Otetaan muutama jae. Sanalaskut 3, ja se on tärkeä lähtökohta siinä, kuuluu näin. Poikani tai tyttäreni, älä unohda minun opetustani sydämesi, säilyttäkö minun käskyni. Ne kartuttavat sinulle pitkää ikää, elinvuosia ja rauhaa. Laupeus ja uskollisuus älkööt hylätkö sinua, kiedon ne kaulaasi. Kirjoita ne sydämeesi tai sydämesi tauluun. Laupeus ja uskollisuus, älkööt hylätkö sinua, kiedonne kaulaasi, kirjoita ne sydämen tauluun. Hienolla tavalla Salomo runoilee tässä. Niin saat oikean ymmärryksen, suosion Jumalan ja ihmisten edessä. Se on hyvä sana. Miksi se on niin tärkeää? Ensinnäkin sen tähden, että Jumala tekee meidän elämässä 3 osaa, jotka mä haluan täällä sinun kanssa vielä tässä puhua. Ensinnäkin emme saa väsyä siihen, että Jumala kasvattaa ja hänen kasvatustapaansa meitä. Hautaan saakka hän kasvattaa meitä. Hän pyhittää meitä koko elämän mitan matkan aikana.
hamaan vanhuuteen ja kuolemaan saakka. Me elämme vanhuudessa uudelleen samoja asioita, mitä nuoruudessa tehtiin. Sen takia nuori ystäväni muistaa, että ne virheet, mitkä teit, niin sä joskus heräät aamulla 4 aikana ikäihmisenä, ne hyppää kuin leijona sun päähäsi, miksi tein niin? Se on merkillinen tämä elämä. Mulla on ollut pitkä sielunhoidollinen ja terapeuttinen vastaanotto seurakuntaelämässä aikanaan, kun olin pappina Tukholmassa ja Kotkassa ja Turussa ja Kuopiosta, mistä jäin eläkkeelle. Olen satojen ihmisten kanssa keskustellut. Erilaisten ihmisten kanssa elämän keskellä. Suuria virheitä tehneiden ihmisten kanssa. Joku halusi tulla miehestä naiseksi, tai nainen halusi tulla mieheksi. Siitä on tuolla TV7 ohjelma Petetty elämä. Tulee sunnuntaina kello 20. Ihan sen takia kerron sinulle, että sinun elämä on vain kerran täällä. Sinä et saa toista reisua. Ja kun sä nuoruudessa teet ne omat onnettomuutesi ja hylkäämiset ja loukkaamiset ja monia semmoisia, jätät jonkun kylmän viileesti vaan. Kun tulet toiseen puberttikään eli vaihdevuosiin, sä elät uudelleen ne asiat. Niin miehinä kuin naisina. Ja sen takia jos ajatellaan, että 3 osaa, että Jumala haluaa kasvattaa meistä. Jumala haluaa ensinnäkin kasvattaa, mennään ensimmäinen osio. Hän haluaa kasvattaa sinua, että sinä kykenisit elämään täällä maan päällä. Koska täällä on valtava määrä uhkatekijöitä. Kun sä katot pientä lasta, niin se ei tiedä, mitä hänen edessään on tulevina päivinä. Hän ei osaa varautua tuleviin sairauksiin ja kaikenlaisiin elämän kohtaloihin, mitä se tulee pitämään sisällä. Hän ei osaa edes varautua siihen, että häneltä voi mennä 2-3 avioliittoa pieleen. Niin kuin monet meidän kohdalla on käynyt. Ja sen takia Jumalan täytyy kasvattaa meitä elämään. Minkä kautta? Raamattua lukemalla ja seurakuntayhteydessä sitoutuneena olla paikalla ja omassa paikassa kasvaa Jumalan sanassa. Mikään muu ei jalosta sinua kuin Jumalan sana. Raamattu tuo meille, niin kuin äsken luimme sananlaskuja, se tuo meille kuvan, kuinka meidän tulee kasvaa. Jos sä luet säännöllisesti Raamattua läpi, et sieltä ja täältä, vaan meet säännöllisesti, niin sä tulet huomaamaan, kun pyhenki alkaa valottamaan sinulle, kuinka selkeä jana on tämä Raamatun kirjeiden Mooseksesta ilmestyskirjaan saakka. Jos sä perehdyt siihen. Mutta jos sä oot sellainen ruokailija Raamatun kanssa, vähän niin kuin Heses kävijä, että syöt vain lihotaksesi, niin saat olla ihan varma, että ei siitä jää paljon mieleen. Pysähdy kuuntelemaan. Toinen on siinä tässä ensimmäisessä osiossa vastuullisuus. Me olemme vastuussa elämässä. Että sä vois sanoa niin kuin sä haluat. Ei ole sen verrykkeen alla, että kyllä totuuden saa puhua. Totuus ilman rakkautta on raakuutta. Tarvitaan Jumalalta viisaus elämään, vastuu sanoista. Me joudumme tilille niistä. Raamattu sanoo, että Jumala ottaa tilille jokaisen ihmisen sanoista. Tämä on usein laittanut aralle paikalle meikäläisenkin. Kuinka vastuullinen elämä on. Myös tässä ensimmäisessä osiossa on työhön. Meidän tehtävämme on pitää valo näkyvissä. Omassa hengellisessä elämässä. Jeesus käytti tuolta esimerkkiä suola ja valo aika vahvasti sen takia, että sillä hän parhaiten opetti opetuslapsia. Koska mistä lähti, että hän käytti sanaa valo? Se lähti siitä, että hän olet monet kerran kävelleet Nasaretin tietä Nasarettia kohti. Ja hän näkivät siellä ylhäällä rinteessä, kun nasarettilaisten kotien valot näkyi monta kertaa himmeinä ja toiset valoisampana, koska ei silloin ollut mitään halogeenivaloja eikä sähköjä. Mutta se oli kauniin näköistä, kun ne valot paloivat siellä ja kodeissa oltiin kotona. Niin Jeesus käytti sanoa, ei ylhäällä vuorella oleva kaupunki voi olla kätkössä. Eikä lamppua laiteta vakan alle, vaan se laitetaan kaikille näkyviin. Te olette maailman valo. Eikö aika havainnollinen opetus Jeesukselta? Toinen oli, te olette maailman suola. Hänen täytyy sitä käyttää sen takia, että kaikki tiesi tämän, miksi suola on niin merkittävä.
roomalaiset tykkäsivät juutalaisten valmistamista kaloista. Ja se, mä en muista kaupungin nimiä ihan tarkkaan, Tyyron yläpuolella oli aikanaan, oliko se Set tai Sel niminen kaupunki, josta paljon vietiin kalaa Roomaan. Ja oli sen ajan firmoja juutalaisilla, jotka toivat suolaa kuolleelta mereltä. He markkinoivat suolaa näille kalastajille. Ja kalastajat rupesivat hiljalleen ihmettelemään, miksi suola alkaa käymään suolattomaksi. Kun juutalaiset toivat sitä, niin ne panivat sitä, tiedät, että kuolleella merellä käynyt, niin se hiekkakin on valkoista siinä. Mutta se on kevyempää kuin suola. Niin ne laittovat sitä suolasäkkiin mukaan ja myivät täydestä hinnasta suolaa. Ja kun Jeesus käytti tätä esimerkkiä, että te olette maailman suola, niin jokainen tiesi heti, että oli huijattu suolassa vähän. Ja suola, kun hän sanoi, että jos suola menettää suolaisuutensa, millä se saadaan suolaiseksi? Se ei kelpaa kuin tielle heitettäväksi hiekaksi. Ja tämä opettaa meille, kuulijat, sen kuvan juuri tässä sitoutumisessa ja tällaiseen hengelliseen aikuisuuteen pääsemistä. Meidän uskovakin, me kasvamme ja pyhitymme hengelliseen aikuisuuteen. Meillä ei ole aina välttämätöntä sanoa viimeistä sanaa. Eikä meillä ole välttämätöntä aina näyttää, kuka meistä on hengellisin. Vaan me näytämme mieluummin sen kuvan, mitä on suola, mitä on valo, mitä on se kohteliaisuus ja huomaavaisuus toisia kohtaan. Kun joskus kilpaillaan, niin kuin lapset pituudessa, mennään, isä tekee merkin sänkyyn ja kerrossänkyyn ja me ollaan siinä, että minkä mä ultu ja sitten menee velipoika siihen ja katsotaan, kumpi on pitempi. Meillä on joskus hengellisessä elämässä tällaisia mittoja, että kuka meistä on hengellisin. Ja halleluja huuro kertoo, että olen pyhä. Mutta jos tarkkaan kuuntelet sellaista, niin se kuulostaa mieluummin Kalle tulee lujaa. Eikä siltä, mitä tarkoitettiin. Toinen osa tässä on harjoittamista. Ei me, vaikka Jumala siunaa meitä ja vaikuttaa meidän elämään, niin ei me tule kerralla mestareiksi. Tämä on harjoittelemista. Rukous on harjoitusta. Se on keskustelua Jeesuksen kanssa. Ei kaikki ole luonnostaan keskustelijoita. Toisilla on vaikea ottaa sanoja. Menee änkytykseksi ja ei oikein osaa sanoa. Ja sen vuoksi me harjoitellaan sitä. Koko elämä on harjoitusta eteenpäin. Että me kasvamme hengelliseen aikuisuuteen. Yhä uudelleen me otamme asian itseni kanssa ja yritän päästä siihen. Sä muistat silloin, kun sä rakastuit miehesi tai vaimoosi. Niin muistatko, kuinka kaistapäinen sä olit? Sä aloit puhumaan hienoista asioista ja yritit olla oikein rakastettava, vaikka meni joskus överiksikin. Mutta sä halusit sen tehdä. Huomaatko, että kun aika on kulunut, niin itse olet vähän niin kuin liikennevalopylväs kotona vaan. Värit vaihtelee naama, mutta oikein pääse puhumaan mistään mitään. Se on harjoittelemista uudelleen ja uudelleen. Naiset haluaa, veljet, että niiden kanssa puhutaan. Naiset on semmoisia vähän luonnon lapsia, jotka on tehnyt Jumala ihanemmaksi kuin me. Sen takia, että nainen, sen kanssa pitää osata leikitelläkin vähän. Jos on oikein jörryukka rockmies, niin hänen ympärillä kuihtuu kukat hänen kotia ja vaimokin saman tien. Vaikka kuinka kierisi paplareita päähän, niin ne tippuu itsestään pois sieltä. Näin pikkusen kun ammutaan vähän tällä tavalla koon. Mä oon sanonut monta kertaa, että miksi meidän seurakunnat on voimattomia. Sen tähden, kun miehet ovat niin voimattomia. Mies on kodin pää, se on kodin pappi. Ja me seurakunnan keskellä meidän on näytetty, että me ollaan miehiä. Ei se ole kiinni pituudesta eikä lihaksista. Se on kiinni siitä, että haluatko olla Kristuksen seuraaja. Ota kotona esiin rukousvastuu perheestäsi. Aloita siitä se. Äläkä ole koskaan vaimollesi neljäs lapsi tai kolmas. Ja samalla siskoille. On tosi tärkeää, että kun sä elät elämääsi, Jumala loi sinuun paljon sellaisia ominaisuuksia, mitä meillä miehillä ei ole. Mutta jos sä voimavarasi käytät kapinoimiseen ja päpättämiseen, älä ihmettele, että sun vierellä mies muuttuu harmaaksi kuin Lapin kello.
Jos olet semmoinen tyttö, kun avaa oven, kun tulee kotiin, niin konekivääri alkaa laulamaan heti. Niin kaikkihan suojautuu siinä. Ei Raamattu ole sellainen teos, joka on vieraantunut elävästä elämästä. Ja se on kaukana siitä elämän arkisuudesta, jossa sinä ruokasi laitat ja perheesi hoidat ja kotisi siivoat. Se on elämälle annettu teos meille, että me kasvamme Kristuksen tuntemisessa. Ja nyt kun hän kasvattaa meitä, niin tämä on harjoittelemista koko ajan. Ei me kerralla tulla. En mä tällä sinua veljeni ja siskoni halua loukata, mutta mä haluan herättää sinua. Me joudumme jokainen tekemään työtä siinä. Ei me ole helpolla tultu aviomiehet kovin palaviksi kotona. Minäkin olin nuorempana semmoinen, että kun mua katsottiin, niin mä pakenin ihmisiä. Ja kun mun piti ensi kerran todistaa Vaasan helluntaiseurakunnan rukoushuoneella, ja jos en olisi saanut näin käsiä kiinni siihen sairastuoliin, niin mä en tiennyt kummalla puolella ihmiset istuu. Mä jännitin illujaa. Ja kun mä menin sinne, niin mä tulin aivan pääpimiänä siihen ja sain kädet tällä tavalla. Mä arvasin, on täällä puolella eikä tällä puolella. Ja kun mä aloin puhumaan, ne sai selvää siitä, kun mä sanoin rauhaa ja lopuksi aamen. Kaikki mitä jäi siihen väliin, se oli epäselvää. Ja kun mä sanoin vielä velille Sillan ja vanhimmistolle Laihialla, että mullakin on kutsu evankeliumin työhön, niin yksikin veli ajattelin, tuosta miestä jo ikinä. Ja jos mun piti niillä voimilla mennä kosimaan vaimoa, jonka kanssa on eletty tässä aika pitkään, niin sitä kosimisessa ei ole tullut yhtään mitään. Täytyi elämässä todeta huonouteni. Todeta, minkälainen mä olen. Se ei ole pelkuruutta. Todeta, mä oon tämmöinen. Ja sen jälkeen ottaa uhkarohkea sote. Parempi on möhliä kuin olla totemipaalu. Ja Jumalakin innostuu, kun sinä uskallat ottaa esillä. Ja sen takia, veljeni, vaikka et olisi ikinä ollut runoilija, niin yritä päästä vauhtiin. Yritä saada elämään värejä. Älä vain ajattele, kun elämä on tällainen. Me teemme usein puolisoistamme ja lapsistamme sellaisia kuin me ollaan itse. Siis me ihmetellään, no tuommoisen poika, miten se tuommoiseksi tuli. Kun itse ollaan värittäviä harmaita kuin kirkon naakat. Jumala haluaa sytyttää sinun henkesi, veljeni, ja sinun, sisko, sinun sydämesi. Että sä alat elämään tässä elämässä. Perhe-elämä, avioliittoelämä on muutakin kuin sitä yhtä vaan. Se on henkinen yhteys, jossa kaksi ihmistä tukee toisiaan. Ja elää rikasta elämää vanhuuteen saakka. Silloinkin, kun jo nukutaan vierekkäin tekohampaat juomalasissa. Se on voimakasta elämää Kristuksen kanssa, kun opit ymmärtämään ja harjoitat sitä. Älä anna periksi. Viimeisenä näkökulmana se on sivistämistä. Jumala haluaa, että me uskovina olemme sivistyneitä ihmisiä. Ei sivistyneisyys ole vain jotakin sellaista, joka on niin kuin rikkaiden etu. Eihän köyhän tarvitse olla tyhmä. Me voimme olla rikkaita Kristuksessa. Mä oon monille sanonut, että mulla on ollut 14 eri kansallisuutta seurakunnassa aikana, missä on palvellut. Ja mä kaipaan niitä ihmisiä, kun saatiin elää yhden. Meillä oli yksikin veli siellä, semmoinen, kun sitä kutsuttiin Champoksi. Hän oli Chairesta. Hän oli Jan Paul. Mutta hänen lempini oli Champo. Hän oli tulkkina toisille chairelaisille. Ei ole koskaan kuullut sellaista Jumalan pyhän hengen läsnäoloa, kun hän puhuu kielillä. Aivan valtavaa. Hän opetti paljon meitä. Champo kuoli sitten Ebolaan, joka on aidsista vähän pahempi. Oli pikkupoikana elmit saanut jo sen lahjana äidiltään. Mutta hänen hengen palonsa oli sellaista, että me itkimme ja kaipasimme häntä. Tiedätkö, jos Jumala saa meitä sytyttää, sä alat sivistymään. Sä alat näkemään sielun arvon. Sä alat näkemään ihmisessä enemmän kauneutta kuin rumaa. Sä näet enemmän pyhyyttä kuin pahuutta. Sä et enää katsele sillä tavalla kuin ennen katsois. Ei ole olemassa muuta kuin vain ihmisiä. Ei valtaväestöä eikä sivuväestöä. Kaikki on arvokkaita.
Ja sen takia kristitty ihminen on sellainen, joka elää valossa. Jos siinä on hyväksikäyttäjä, niin se tulee läpinäkyväksi. Se näkyy. Mutta meidän pitää elää ja sivistyä Kristuksen kanssa. Olla tervehtiöitä. Me tervehdimme kaikkia, emmekä odota, että minua tullaan tervehtimään. Mä oon saanut tehdä paljon parannusta siinä, koska se ei ollut mulle luontaista. Mutta tuolla maailmalla kiertäessä olen joutunut siihen hyväksymään, että se on tehtävä. Aasialaisessa kulttuurissa on käynyt aina tuolla Malesia ja Singaporea myöden saarnaamassa, niin se oli siellä oikein tapana. Siellä on vieraanvaraisia, ne tulee heti tervehtimään ja meikäläinen pohjalainen juntti seisoo kuin siltapaalu siinä. Eikö saa sanoa mitään siihen. On pakko ryhdistä, on pakko sanoa jotakin. On sanottava rahnasto herää. Sulla on ainoa elämä, sä elä kerran täällä vaan. Ja sitten sä meet pois ja sitten on sammaloituva hautakivi sun ottan päällä. Ja sen jälkeen unohdetaan, kuka sä olit. Miksi et eläisi nyt, kun on aika? Ja sen takia meidän pitää olla sivistyneenä ihmisinä avuliaita. Me avustamme toisiamme. Se kuuluu meidän tehtävään. Me olemme kohteliaita. Me pidetään huomaavaisuus suurena hyvenä, autetaan ja ollaan ihmisiksi ja iloksi toisille, eikä jatkuvasti närästykseksi. Ai nyt se tulee kokoukseen, kohta alkaa taas. Ei. Kyllä Jeesus oli ihana persoona. Se ei koskaan tölvinyt Juudasta, eikä ikinä nimitellyt Pietaria kukonlaulun mieheksi. Ja Pietari siellä ihmettelemään, mitähän se tarkoittaa nyt tollakin. Ja vasta sitten ymmärtänyt iltanuotiolla siellä, kun häntä syytettiin, että sä oot ollut hänen mukanaan. Kieli murteisikin paljastaa. Sen tähden, ystäväni, kun Jumala kasvattaa meitä tällä tavalla ja vie meitä vieraanvaraisuuteen Kristukseen, eli hänen luonteeseen. Nämä oli Kristuksen luonteita. Hänen luonteensa oli tällainen. Hän oli avulias, avustaja, hän aina auttoi, hän oli iloinen, hän oli ihmisten läheinen, vieraanvarainen. Hän ei koskaan kieltänyt keltään mitään. Hän ei koskaan virittänyt hätävalheita. Ei sovi nyt tänään, tänään on semmoinen, me lähdetään aivan kohta, vaikkei mihinkään lähettäisikin. Ei, hän oli kadehdittavan hieno persoona. Ja sen takia kuulijani, kun me tänä iltana lauantaita ollaan vietetty yhdessä, 2 tunnin verran nyt. Jumala saakoon kasvattaa sinua tämän aika naurettavista lähtökohdista syntyneen seurakunnan kanssa, mitä lähti kalastajista. Ei me taivaassa olla helluntalaisia baptisteja, eikä vapaakirkkoja, eikä metoristeja. Me ollaan Kristuksen ruumiin jäseniä. Me olemme toteuttamassa Kristuksen tehtävää siellä. Meillä on hieno tulevaisuus. Meillä on kauniit kodit siellä odottamassa. Jeesus sanoi, minä menen valmistamaan teille sijaa. Eli minä menen tekemään teille kodit, teettämään kodit teille sinne. Siinä voi käydä niin kuin kävi meillä Laihialla yhdelle henkilölle, kun hän oli oikein puuha ihminen. Hän oli joka hommassa vähän aina mukana. Ja erään kerran sitten hän on nähnyt, näki, kun naapurista köyhä Selma kuoli. Ja siinä sitten pidettiin puheita, eikä vaatimattomat hautajaiset oli köyhälle Selmalle. Mutta hän näki yhtenä yönä unen, että hän pääsi taivaaseen. Hän oli haltioissaan, kun hän pääsi taivaaseen. Voi valtavaa, mihinkä hän on päässyt. Ja siellä hän käveli ja tuli enkeli, jolle ollut siipiä hänen kanssaan ja esitteli hänelle paikkoja siellä ja ne menivät siellä ja hän ei osannut kertoa, mutta sanoi, että sitten näkyi semmoinen valtavien kaikkia ihania rakennuksia. Hän ei pysty sanomaan, mikä oli ihani, mutta kaikki oli niin ihania. Hän tulee yhden rakennuksen luokse, joka oli kaunis. Hänen mielestä niin kuin 1 000 000 kertaa kauniimpi kuin Valkoinen talo USA:ssa. Ja hän kävelee sitä kohtaa, ajatteli valtava, hän on tehnyt lähetystyötä paljon, tuo on varmaan minun. Ja hän kävelee sitä kohtiin ja huomaa, että siellä joku on siellä terassilla. Hän katselee, että kukahan siellä on, eikä tuo hänelle. Hän katselee, niin kauhukseen huomaa, että köyhä Selma on siellä.
Hyvänen aika, miten Selema sai tuollaisen? Eihän se ole mitään tehnyt paljon seurakunnan keskellä. Enkeli sanoi, joo, se on Selman paikka tässä. He menevät siitä ja kulman takaa kääntyvät niin kuin sinne taas eteenpäin tietä. Ja hän huomaa siellä köyhän Selman kartanon takana, siellä on sen aika huonokuntoinen rakennus. Melkein kuin mörskä. Ei kai tuo minun. Enkeli sanoi, joo, se on teidän. Siis tuo minun, joka on tehnyt niin paljon Jumalan valtakunnan työtä. Joo, tämä on teidän, sillä rauskalla villatakilla, minkä te annoitte lähetystyölle, josta te ei ole koskaan puhunut mitään. Ei tämän parempaa saatu. Kaikki muut se oli kertonut, mitä se on antanut. Tuo on hyvä esimerkki, kuinka meidän tulee vaeltaa. Älä pidä kirjaa siitä paljon kuin annat. Sillä sinun tulee tukea Jumalan valtakunnan työtä. Sinun rahasi ei ole sinun. Sinun elämäsi ei ole sinun. Sillä jätät kerran kaikki. Ja suku jää tappelemaan niistä piirongeista. Kelle luvattiin mikäkin? Sen takia, ystäväni, haluatko ymmärtää, että Jumala kasvattaa sinua, harjoittaa sinua ja sivistää sinua? Että sinusta tulee Kristuksen sotilas tänne maan päällä. Kyynelehtivät ihmiset. Elämän myrskyihin sortuneet ihmiset eivät tarvitse auttajakseen pyhimystä. Ne tarvitsee rakastavan ihmisen. Sä itse tiedät elämäsi keskellä, kun lähdit tähän elämään. Olet synnyit perheeseen, joka ei parasta tarjonnut sulle. Sä tiedät sen. Mutta sä tiedät senkin, minkälainen sun lapsuus oli. Kaikki ei ole saanut hyppiä äidin syy ja isän sylissä. Osa on joutunut aika kovan polun kulkemaan lapsuudesta lähtien. Sä tiedät senkin. Sä tiedät nuoruutesi, kuinka se lähti vinoon menemään. Kuinka aistielämä ja kaikki viihde-elämä vei sinua mukanaan, etkä pystynyt vastustamaan. Sinä näit, miten sinun avioliitto särkyi. Sä joudut omat kyyneleesi itkemään yksin. Ei ollut silkkihanskoja, kun olisi tullut pyyhkimään sinun kärsimyshistoriaasi. Nyt, kun tulee vanhuus, se on usein yksinäistä. Ei enää ole sitä, mitä oli ennen. Vanhuus tuo mukanaan pitkiä puheluja, mutta lyhkäisiä kävelyretkiä. Vanhuus tuo mukanaan vaivat. Se tuo mukanaan paljon sairauksia. Se saattaa tuoda yksinäisen palvelutalon osaston. Se voi tehdä sen, että lapset ei kerkiä katsomaan sinua, kun he ovat insinöörejä ja heillä on niin kiireellistä. Tämä on elämä. Ja Jumala kasvattaa sinua tähän, että sinä olet vielä valo silloinkin, kun ei ole mukava olla olemassa. Silloinkin on ihana kuulua Jeesukselle. Sano, kun lytsi siskot Ruotsin puolella lyyli. Sanottiin lytsiksi me nuoret siihen aikaan. Hän tuli kokoukseen valtava kääre päässä. Ja toinen käsi tässä. Hän tulee klimpaten kokoukseen. Me nuoret mentiin, hyvä ihminen, mitä lytsi sulla on tapahtunut? Halleluja, jäi rekanalle eikä käynyt pahemmin. Hän käveli tien varressa ja tuli semmoinen rekka, joka oli pressu. Koppa siinä ja joku koukku nappasi lytsiin kiinni ja veti mukanaan. Häntä johti jonkun matkaa. Hänellä oli aina valoisa elämä. Hänellä oli kauhea elämä ollut aikaisemmin. Sinustakin voi tulla Kristuksen kaltainen. Niin kuin se pikku tyttö, joka elämänsä kärsimyksissä itki jo pienestä lähtien. Se on lasten kertomuksessa. Eränä päivänä tuli kiltti täti. Joka otti hänet syliin. Piti häntä sylissä ja sanoi hänen korvaan. Sinusta tulee sydänten aukaisia. Sen jälkeen tämä tyttö aikuisuuteen saakka juoksi ja iloitsi. Minusta tulee sydänten aukaisia. Sydänten aukaisia. Sinustakin voi tulla. Sydänten aukaisia. Olet ehkä pannut kiinni niitä. Mutta Jumala tahtoo tehdä sinut aukaisiaksi. Tämän asian tänään, toisen tunnin aikana, minkä vietimme yhdessä, olen halunnut puhua sinulle.
sillä sinun elämäsi on arvokas, mutta se on lyhyt. Siksi tee kaikki, minkä voit. On ihana kuulua Jeesukselle. Kuolemaakaan ei ole kuolema. Se on voitto. Aamen. Jeesus, nyt olen sanonut tämän toisen tunnin aikana sen, jonka sydämelleni sain. Jeesus, mä pyydän, että jokainen ystävä, jonka kanssa olemme olleet nyt yhdessä, ymmärtäisi elämän lyhyyden ja katoavaisuuden. Ja kuinka me haluttaisiin olla kirkkaita valoja ja oikealla suolalla suolattuja. Herra, ilmesty ystävien elämässä. Tiedät ne, jotka nyt sydämissä ovat asioita katselleet ja pysähtyneet oman elämän äärelle. Herra, kosketa heitä, siunaa heitä. Ja tiedät nämä ystävät, jotka nyt ovat vähän eri mieltä ja ovat eri hengessä nyt tässä ja heillä on jonkinlainen puolustuspuhe. Puutu sinä heihin ja valaise heidän sisäinen elämänsä niin, että he ymmärtävät ainutkertaisen elämänsä ja osaavat suunnata elämänsä sinuun. Sä rakastat meitä kaikkia. Pyhä Henki on meidän kanssa täällä ja mä pyydän, että sä Jeesus parannat sairaita. Sä kosketat väsyneitä tänään. Sä synnytät elämää ja iloa Pyhässä Hengessä, sillä se on meidän keskellä täällä. Ihana Jumalan voima. Herra, se sytyttää nuoret ja vanhat. Se sytyttää meidät kaikki. Siksi mä pyydän, siunaa jokainen veli ja sisareni. Aamen. Jumala, siunakkoon sinua väkevästi.